No niin, vuorossa Saima, eilen oli kuolema. Kyllä tää arkena on ihan parasta, kun täällä ei ole kettä. Ei ole missään kettä. Kaloja onneksi on pohjassa, katsotaan. Rupeisko ne nätystelemään? Nyt tulee vauhdilla, katsotaan. Kyllä! Kyllä vain. Eikä ole muuten ihan kirppukaa tämä. Katsotaan. On. Rähelee komia. Kahtokkehan siitä. Ai perkele näitä lisää. Katsotaan, olisiko halukkaita lisää. Mihin se nyt jää? Aina se pitää vähän mömmöstellä. Pitää mielen virkeen. Joo. Pätkäs sen nauhoituksen tuossa. GoPro-kamerat on kyllä niin saatana onnettomia. Mutta juu. Tuomon. Perässä tuli toinen mokoma silloin. Samaa aikaa tuossa kaiussa. Että. Katsotaan. On tainnut vähän kelit muuttuu paremmin. Ehkä nää tästä, kun pohjassa liikettä näkyy. 7-senttinen small fish oli jasun katoppas. Perkele, nyt tulo lujaasti. Tämä rohkeampi meijari. Kyllä, ei. Ai, no se ei tuu kyllä uudestaan. Voi rähmä. Nyt on jölli. On, ole ahven. Tule ylös, please. Ei vittu, nyt on jotikin. Tule. Ei pemalauta jurke ja karkas. Tekis mie sanoa rumasti. Oli nimittäin hyvä. Tähän ei nyt maksi. Nyt. No ei se oo ihan pientääkään. Nyt kun vaan pysyis kiinni. On hyvä. Oi vittu se. Ui jumalauta. Voi vittu se meni ihan paskaksi. No. On melekoneen kyllä. Olis voinut vaikka piästää takaisinkin. Pakko aina telottaa, kun tuli tuo pussukka tuolla turvasta. Oi että. Ehkä vähän nätti, mutta ei yhtään iso kuin tuo äsken. Saimaa tarjoille. Ai että. Komia. Komiaks muuttuu iksun keli.
juttuja. Mitä tuon siimassa äsken sitten mä tuli vähemmän? Nyt toi jo vähän pienempi. Sitten mikähän small fish päivä tää tänne. Koko talvessa on mittejä sit yhtenä päin. Käyp lyömään siihen. Sieltä tullaan taas. Perhana! Se oli vähän parempi tärppi. Veikempi tärppi. Kyllä on... Kyllä on nimittäin rafiikki. Nyt on kölli. Tuntui syvemmästä, niin... No näin nyt ihan nättiä. Nyt kotikalapäivät. Niin röökes, nyt saattaa vaikka ottaa. Otti. Ihan syötävä tuntunen. Ai. Joo, hoi mikä mäkkä. Tuosta. Alkaa olla varmaan loppukaneettia aika, niin kerkee tänään vielä touhuilla muutakin tässä. Tuo kello on vasta kuin puoli päivää, mutta tuota... Ihan hyvin se nakkas tuo sahventa. Ahventa, että tuota... Tässä nyt loppukahvoja hörpätessäni tuota. Hyvät viilekset jäi ja... Ihan tuota... Asialliset visut se antoi. Yksi on vähän tommonen... Pikkasempi. Tuo isoin oli 600 rammanen. Rammanen, tuota... Vähän se jäi hampaa kolossa yksi. Yksi tuota... Vauraampi, mut... Niinku... Hyvä ystäväni Penkti sanoi sitten. Eihän niitä kaikkias. Että terveiset vaan sinne. Mutta tosiaan komia päivä. Vielähän tästä varmaan härkkis muutamia, mut ois tossa vähän muutakin touhua vielä tänään, niin taitaa tästä joutua pois. En nuo kalat vie tossa kaverille mennessä, niin saa pääkiä parran rasvaseksi. Mutta ei siinä sen ihmeempää, niin otahan kanava tilaukseen, laitan tuohon sen namiskuukkelin, niin tuota näitä myukotkotuksia saa sieltä sitten katella. Mutta palataan asiaan taas, kun pääsee onkimaan. Nyt alkaa työkiertoit tuota. Hetkinen taas vierähtää, ennen kuin seuraavaksi pääsee. Sitä odotellessa. Tjommoro!